Terve! Juomatestissä on Fevertre, Rapsperry et Rhubarbie Tonis Vateri. Elikkä tämä pitäisi olla vattua ja rap arpapeliä. Ja Tonis juttua. No tuoksu ei ole mitenkään hirmu paha. No kokeillaan, onko maku. No, tuo Tonisi siellä vähän pilaa tämän juoman, mutta tuossa toi vattu onneksi maistuu kohtalaisen reippaasti. No, tätä nyt kyllä ihan juora pystyy. Mutta ei suurta herkkua, annetaan arvosanaksi 2/5. No niin, olokahan ihmisiksi. Se on moro.